Sisun valmentaja Mikko Vasanko, aika harmitus varmasti jäi siitä Nibakoksen ratkaisevasta maalista, eli siitä kuudennesta maalista, eli siinä teidän kaveri, kun ilman maalivahtia pelasitte, kompastui, niin se varmasti harmittaa. No joo, se oli yksi yksittäinen tilanne toki, että näitä sattuu ja ei varmaan saatu kaverille toisten, mutta olihan siinä 60 minuuttia muuta aikaa sitten. Teillä ihan terävä alku, ensimmäinen erä tuntui olevan vähän niin kuin teidän käsissä, mutta toisesta erästä eteenpäin niin tuntui, että jotain muuttui. Mitä siinä tapahtui, että Nibakos sitten otti toisessa erässä sen hallina itselleen? Se on varmaan se sama, mikä ekaskin erässä. Että kyllä mä sanon, että ei se ekakaan erä niin kuin todellakaan hyvä meiltä ollut. Että koko pelin ajan oltiin ongelmista alustan kanssa, että kun se on niin erilainen, mihinkä on totuttu. Ei saatu oikein missään vaiheessa sitä syöttöpeliä rullaamaan, mitä esimerkiksi kauden avauksessa nähtiin. Että kenttä on, vieraskentät on meille paha. Vastapuolella eli Nibakoksessa valmentajana oli jääkiekosta tähän salibändin pariin tullut Petri Vehmanen. Hän on ehkä tuonut Nibakoksen toimintaan jotain vähän erilaista. Huomasitko mitään muuttuneen viime vuodesta, kun kiekkomies on ollut sitten peräsimässä? No joo. Aiempina vuosina on vähän ollut Nibakos ehkä semmoinen juoksee pääty lankusta asti karvaten, mutta vähemmän järkeä. Et nyt oli kyllä niinku karvauksessa oli järkeä 1-2-2, kun tulivat. Se avauspeli ehkä oli niinku sellainen, mitä on aiemminkin nähty. Se muutama kuvio siitä seinän syöttökeskeltä, niin aika nopeasti pystyttiin niitä sitten lukemaan, mutta todella hyvin pelas kyllä, täytyy sanoa. Paremmin kuin aiemmin. Seuraavaan peliin, niin missä sisulla on kaikkein eniten parannettavaa? Kyllä mä uskon, että kun kotikentällä taas seuraava peli on, niin ei siinä ole silleen hätää, mutta nämä vieraspelit pitää nyt saada kondikseen.